بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arabian kieli on Koranin kieli. Arabian kieli on myös islamin massiivisen kirjallisen perinnön kieli. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu sanoi: "Ta'allamul arabiyyata fa innaha min dinikum." Opetelkaa arabiaa, sillä se on osa teidän uskontoanne. Haluatko siis todella oppia arabiaa? Miftah-instituutin interaktiivinen oppiympäristö auttaa sinua juuri tässä. Tarvitset vain internetyhteyden, skannerin ja motivaation opiskella kannustavassa ympäristössä. Miftah-instituutti on suunniteltu juuri sinun mukavuuttasi ajatellen. Opetus tapahtuu interaktiivisessa luokkahuoneessa, jossa on näkyvillä sekä kirja että liitutaulu. Oppilaalla on suora yhteys opettajaan tuntien ulkopuolella sähköpostin välityksellä ympäri vuorokauden. Tartu siis tilaisuuteen nyt ja rekisteröidy Miftah-instituutin interaktiivisille arabian kielen kursseille osoitteessa opiarabiaa.fi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.